Hyvää huomenta, rakas kuulija. Monta kertaa meidän usko joutuu elämän myrskyissä ja koettelemuksissa aika tiukille ja tuskinpa kukaan niiltä tilanteilta elämässään välttyy. Silloin kun tällainen kova koettelemus tai suuria kysymyksiä aiheuttava asia tapahtuu meidän elämässä, me saatetaan joutua hetkeksi jopa epätoivoon, että mitä meille tapahtuu ja mitä meille käy. Kuitenkin on hyvä tietää se, että meidän usko kasvaakseen vaatii koettelemuksia. Ilman koettelemuksia, ilman sitä, että me kyseenalaistetaan omat voimamme, ei se luottamus Jumalaan ja meidän uskomme ei voi kasvaa eikä kehittyä. Raamatussa on hieno esimerkki tästä, kun opetuslapset joutuu siellä Genesaretin järvellä kovaan myrskyyn. Se millä tavalla he siihen joutu, niin Raamattu kertoo näin, että Jeesus käski opetuslasten nousta veneeseen ja mennä vastarannalle. Jeesus tiesi kyllä, että opetuslapset on menossa kohti myrskyä, ja hän käski opetuslapset veneeseen, koska Jeesus näki sen, että opetuslasten uskon kannalta ja sen luottamuksen kasvamisen kannalta on välttämätöntä se, että heidän uskoansa koetellaan. On lohdullista tietää se, että sen jälkeen kun Jeesus oli lähettänyt opetuslapset sinne myrskyyn, niin sitten kerrotaan, että Jeesus nousi vuorelle rukoillakseen. Mä uskon, että yksi Jeesuksen rukousaihe oli varmaan just se, että siinä myrskyssä, mihin hän opetuslapsensa lähettää, heidän uskonsa voisi kasvaa ja heidän luottamuksensa voisi olla ihan uudenlaista sen jälkeen. Sitten kun ollaan siellä myrskyssä oltu pitkän aikaa ja Pietari on yrittänyt omia siipiään ja oma uskonsa testannut ja huomannut, että epäusko taisi voiton viedä. Pietari alkoi vajota sinne aaltoihin, niin Jeesus sitten ottaa Pietarin sieltä ja ihmetteli sitten tätä näiden epäuskoa. Pietari pelästyi ja alkoi vajota. Ne Jeesuksen sanat, minä tässä olen, älkää pelätkö, siellä myrskyn keskellä lohdutti ja auttoi. Ja mitä siinä sen jälkeen tapahtui, kun opetuslasten usko oli koeteltu? Siellä Raamattu sanoi näin, että kun he olivat nousseet veneeseen, tuuli tyyntyi. Ja kaikki, jotka veneessä olivat, polvistuivat hänen eteensä ja sanoivat, sinä olet todella Jumalan poika. Sinä rakas kuulija, joka ehkä olet tällä hetkellä oman elämäsi myrskyissä, kutsu Jeesusta mukaan niihin elämäsi ajatuksiin ja asioihin. Ja sinun uskosi kasvaa ja kehittyy ja entistä selvemmin huomaat, että itse Jumalan poika on sinun kanssasi sinun elämäsi myrskyissä. Saakoon Jumala siunata sinun tämän päiväsi.